Ja morjesta vaan kaikille sanottuja myös täällä. Tervetuloa takaisin Jak and Daxter The Precursor Legacyn läpipelun pari. Ja osa 4 käynnistyy nyt ja menemme Misty Islandille. Siellä missä kävimme ekassa jakso, tai no ei silleen ite käyty, mutta siinä kutskinessa käytiin. Missä Daxter muuttu. Miksi mä unohan koko ajan, että miksi se muuttuu? Mikä ton nimi nyt on? No kumminkin. Mangus tai joku semmonen. Tuolla on PowerShell. Tuolla se on. Misty Island. This place gives me the creeps! And trust me, it's a whole new experience when you're covered in fuzz! Oi, siinä ei ollut enempää noita. Mä luulen, että saadaan tosta vielä enemmän noita. Oliko täällä vielä enemmän? Me ei ollut. Aha, ja... Tää... En mennänu osua. Hei, tuossa! Come on. I'm gonna get you. Me tarvitaan tuo. Se oli meidän tehtävä napata tuo. Mutta ku orbit. Nekin pitäis kerätä. Mitä nämä saa eka pois tästä? Hei, mitä? Yes. Oh, se oli aika nopeasti. Saatiin se heti hoidettu pois alta. Nyt voidaan keskittyä vaikka näitten keräämiseen. Misty Island. Tää on ihan mukava tämmönen kenttä. Tää. Tai taso. Miksi sitä nyt sanookaan? Kenttätaso, ihan sama asia. Wow. Minne me päästään sitten? Päästäkö me vaan tosta noin? Whoop. Don't fall into the mist below us! Cause I don't think we'll make it back! Joo, yritän. Yritän, Daxter. Olla tippumatta tonne. Tää sortuu, whoop. No niin, mites minä nyt tästä pääsen? Noin. That was easy. Jee, saati helttiä. Noin. Hei! Aha, kato. Minähän onnistuin. Väijytys. It's an ambush, Jack! It's an ambush! Mitäs tässä? Kattokaa vaikka. Okei. Red Eco makes your attacks stronger. Yeah, saadaan lisää. Oi jättä. Pitikö just minua ampua sen? Oi että. Ne saa niin turpaan. Mä tykkään tästä punaisesta ekosta, kun tää tekee meidän hyökkäykset paljon kestä tai vahvempia. Yeah. Wow. Hei, voitko ampua nämä laatikot? No. Miksei ammu laatikoita? Come on. No ei sitten, minä tuu itse sinne. This
place gives me the willies. Let's keep you out of the ooze, okay? Täällä se muuttuu. Muuttuu tuo Dexter. Tippu tonne altaas. Pa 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 pa. Tonight's feature event. Saatiin troffi taas. Aika paljon sä näitä troffeja. Etenee vaan pikkusen pelissä, niin saat jo troffeja vaikka kymmenettä. Mihin tää ovi vie? Hello! Aa. Punaista ekoa. No se on vähän myöhäistä, kun mä tappoin jo vahvimmat. Jotka tarvii sen kaksi iskua. Ja nää tarvii vaan yhden. Nää pienemmät lurkkerit. Neljä kerätty. Oho, katohan sai helttiä. Jei! Ärsyttävän tää kamera, kun tää ei mennä liikkuu paljon mihinkään suuntaan. Wow. Ei saa ampua. Au. Au. Oi että se tunne, kun sä saat lyötyä. Lyötyä nuo vaan. Punch. Punch. Saanko mä tolla sinisellä ekolla niinku tuotuu sen tänne asti? En varmaankaan. Kun siinä on vaan yksi. Hei, kamera oikeesti nyt. No niin. Miks sun piti jumittua siihen? Come on, kamera. Et viittis. Yes. Meillä on aika paljon, saadaan jo varmaan sitä Oracle-takin ne kaks niitä Powerselle. Kun yksi oli 90. Saadaan helposti, kun meillä on yli 200. Kohta 300. Melkein tipuin. Meinasin jo lyödä tota, mutta tossa oli tuo pimeä ekoboksi. Daa! Power Lance. Saatiin taas troffi. Tää on melkein jokaisessa. Aina kun nää kerät joku Power Cell, niin saat melkein jokaisesta niin troffin. Oo! Siellä tulee tuo. Sitten Menox. Well, fuck it, let's go. Oh. Yes, täydet. Ja Power Cell. Du-du-du-dun. I have to admit, I'm impressed. You two didn't screw up. Now that the lurkers can't open that silo, they can't flood the world with dark eco and cause untold destruction. Uh-huh. Wipe that ridiculous grin off your face, Daxter. The two of you have plenty to do. Get on with it. Joo, riittää tuo. Get some! Get some! Noin. Saatiin se. Sitten me pitää päästä vaan alas täältä. Hakemaan nuo orbit tuolta. Täällä ei ollut muuta, kyllä.
mitään kiirettä. Whoop. Kunhan ei vaan lennetä alas. Noin ja... Mihin tää paikka vie? Tää on taas zoomerijutska. Mennään siihen kohta. Mä käyn hakkeen ne orbit eka. Noin. Oikeasti mä ihmettelin, että miten mulla on noin nopeasti tuo, kun piti tuo se kultainen kissa, mikä kattilija onkaan se saada kiinni, niin meni aika äkkiä. Kun mä katsoin yhtä tuossa pari päivää sitten, kun katsoin ihan nostalgia-fiiliksissä, katsoin vähän Jack and Daxterin, kun joku yksi ulkomaalainen kanava niin kun teki sitä läpipelluta, niin kun se pääsi tänne, niin niillä oikeasti meni jotain 10 minuuttia, että ne sai sen oikeasti kiinni. Tietenkin jos joku vai siitä taisi olla, että joku pelasi sitä ensimmäistä kertaa, niin ei oikein varmaan ollut niin tottunut siihen. Mulla on aina silleen, että jos mä katsoin tämän läpipeluta jostain pelistä, jos joku ei jossa vaikka tajua jotakin juttuja ja sitten sä itse tajua sen, niin se on vähän ärsyttävä silleen, että ei sun pitänyt sinne mennä, mutta no, kaikki pelaa mitä pelaa. Ei sitä voi olettaa, että kaikki pelaa samalla, että joo, tuo tietävät kaiken heti pelistä. No niin. Tuokin kuolee yhdestä. Tarvitaan sähköä. We need electricity. Electricity. Pop, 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 pop. Elikkä mä otan nää 3, sitten mä juoksen täysiä tonne. Okei, ja nyt, Come on, ota se! Come on, et jää siel mutaan kiinni. Yes. The Power Cell Maiden. Tuolla näkyy Seimosin talo. Bot! Do the robot. 27 jo kerätty. No, se on aika vähän vielä sodasta, mutta lähestymme koko ajan. Nyt voitais mennä sinne Zoomeruluun. Oho, onko täällä mitään? No ei. Joo, meillä on tutkittu jo tämä, mennään sinne Zoomerin. Zoomerilla rälläilemään ja päristelemään, täältä ei näköjään päästäkään. Ouch. Alkaa tulla yö. Vai onko täällä ollut koko ajan yö täällä? En ottanut selvää, mutta tuntuu vähän pimeämmältä, elikkä... No täällä on sumua, niin tää ei oo niin silleen kirkas paikka tai semmonen valoisa. Että varmaan täällä oli aamu. Siellä näkyy Zoomer. Ensimmäistä kertaa saamme kokeilla Zoomeria. Let's plow into those balloon lurkers and shred up! I said... Shred the lurkers, Jack! Not the mines! No anteeksi. Rule number one, always avoid the mines! Joo, minä yritän kaikkeni. Hei, tänne! Oh no, you don't! Se ehti. Come on. Jei. Siitä sai. Vanha kunnon X-nappeet, paina X-nappeet, että pääset eteenpäin. Ei paineta niinku R2. Koska tää on PS2 peli, PS4:lla. Pitää painaa R1 sitten, niin se hyppää, tekee tämmösen pienen hypy. Joo. Mut on ne orbit, no niin. Täällä. Onko tää viimeinen? Whoop. No ei ollut. Missä se viimeinen on? Where are you? Tuolla. Tuppas alas sieltä. Tuppas Kekkonen alas sieltä. No niin. Yeah.
power cell. Pop goes the lurker. Good! You stopped all the mind-dropping lurkers! They've been threatening the waters around our village for weeks. Bring your zoomer back to the transpad and I'll teleport it back. Ja trofi kun power cell taas. Bam. Oho, mä annoin hypätä. Uudestaan. Varovasti. Kuinka turhauttavaa. No niin, varovasti. Ettei vaan tiputa uudestaan. Sitten tuo power cell vielä tuolta. Nyt on tarkkaa. Tää on tarkkaa nytte. Toivottakaa onnea. Ei ihan, saatiin ainakin ne orbit. Liian huonot vauhit oli. Me kyllä vedetään tämä. Yes. Oho. Mitä? Täh. Ollaan jo saatu täältä joku kaikki nää powersit. Okei. Okay. Mutta meillä on vielä noita orbeja kerättävänä. En tiedä vielä missä ne kaikki. Missä ei olla vielä käyty. Tuo me käytiin. Tutkitapa tää alue, jos meillä jäi vielä jotakin. Tääkin on tutkittu. Ja tääkin on. Tästä me otettiin niitä. No kaikki on tästä Zoomer-osiosta menty. Noin. Eiku niin, ja meidän pitää. Eiku hetkone. Mä keräsin ne sieltä. Joo, mä keräsin ne sieltäkin. Sieltä Starionilta keräsin ne. Vai jääkö mulla jonnekin tänne ku... Nyt ihan oikeesti. Give me those. Hetkonen, mitä? Eiku hetkonen, onko mä... Onko mä käynyt täällä? No, no niin, yes! Oh yeah! Kiitos, tämmönen pikkunen alue, eihän minä tätä olisi huomannut. Yes, Misty Island, kiitos. Kiitos, heippa vaan. Tänne ei palata. Nyt vaan pois täältä. Paitsi että me tarvitsemme mennä väärään suuntaan. Eiku emme, tämä ei ihan oikeassa suuntaan. Päästään täältäkin. Huhhuh. Tuo kohta pitää kyllä leikata pois, kun meni vähän aikaa etsiä. Etsiä noita. En päässyt vierestä. Pikkusen hipasi siihen, niin heti pjum. Au. Missä on meidän vene? Voi lopettaa jakso sitten, kun saadaan se kultainen katti palautettua sille omistajalle. No niin, viimekin päästään pois täältä. Olihan meillä varmasti niinku kaikki. Mius, joo. Kaikki mennyt 29% läpi tätä peliä. Oje, oh yeah, tää ei oo mitenkään sille pitkä peli. Jack 2 ja 3 tulee vaan vähän pitempi. Kun niissä on paljon enemmän niitä tehtäviä, toimintaakin vielä enemmän. Jack X:stä mä en tiedä miten pitkä peli se on. En oo ikinä pelannut sitä. Ois ollut kiva jos ne ois julkaissu sen Dexter. Se missä voidaan pelata Dexterillä, niinku sen oma peli. Mutta eikö se on vaan PSP:lle? Että olisi ollut hyvä jos se olisi laittanut vaikka PS4:lle. Hurry up with those power cells. I'm waiting at the head of Fire Canyon, at the top of the cliff behind the farmer's house. Joo. Meidän pitää palata eka tää Muse.
sille ja sitten mennään hakemaan orakulilta ne powerselit ja sitten voidaan mennä. Paljonko meillä on aikaa? No eipä paljon, niin tuosta vaikka palautetaan tämä vielä. Oh, the muse! You saved her! Oh, you really are the best. Here, take this power cell. I won't need it now that I have my inspiration back. Kaikki on noit tommosia taikureita, kun ne on saanut koko ajan saavan tajutua käsistä vaan powerselli. Aukasivat vain näin kämmenensä ja oho, powersell. Tosiaan lopetetaan tämä jakso tähän, että jatketaan seuraava kerralla. Haetaan tuolta orakolilta nuo powersellit, sitten käydään vielä täällä tuolla rannalla hakemassa kaikki loput ja sitten voidaan mennä sinne Fire Canyoniin seuraavan paikkaan. Mutta joo, kiitos todella, että seurasti taas Jack and Daxter The Precursor Legacy läpipeluuta. Toivottavasti piditte, jos piditte, muistakaa tykätä ja kommentoida, jos oli asiaa, kanavan tilauksessa, jos kiinnostaa videot. Meikäläinen oli Temetsu ja me nähdään ensi kerralla sitten Jack and Daxterin parissa. Kiitos kun katsotte, liittykää messiin ensi kerralla, kun seuraava video on YouTubessa. Ja kanavan tilaukseen, kanavan ihmeessä tilauksia, jos kiinnostaa videot ja tiedätte sitten, milloin tulee seuraava video. Mutta ensi kertaan tyypit, se oli Temetsu täällä, nähdään, se on moro.